Timpampapa, okei. Moro sanoo Horo, mä oon Leila Alapillu. Ja Laila Perseenekin on paikalla. Sillä tätä haiseekin. Sulle muuten sopita punainen nenä. Mä en tarvitse, kun mulla on omasta takaa. Joo, mä käytän sitä tänään siksi, kun mä muistelen sotaveteraaneja. Toi on joku köyhien maiden auttamisliitto. Hyi, Afrikka, ei kiinnosta. Jos olisin tiennyt, että nää rahat menee nälkäisille lapsille, en olisi ottanut mukaan tän kampanjaan. Onks rasisti? Joo, mä oon suomalainen. Joo, mut nää nenät siis menee Afrikkaan. Mitä vittu ne näillä tekee? Hän leikki juoppua. Kerran olin Afrikassa, sain ripulin. Rämpsässä ripuli. Nyt saatana, mennäänkö pesemään taas römpsää? Leila, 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 leila.